Olen kylläinen murahainen Nikla Boston on masmatsussitsossa vaation pääkaupunki. Pokasaton kuron ja vanillinen joka se on iso luuranko joka syö ihmisiä. Ja vanillinen ytonki on aika erikoinen vai mitä? Toisin kuin olisit arvannut, kasaton kuro ei syö kuivan muona kaapista, koska se on niin iso, ettei se mahdu normaali kokoisen keittiöön. Ja luurankot ei yleensä tupakoi, paitsi tämä vankohin maalas tupakoi vasta luurankosta. Vitun luurankot, ei olisi pitänyt sanoa tuota, koska nyt mun luuranko yrittää karata. Sinne meni mun luuranko. Olisi pitänyt osata arvostaa sitä mitä on. Kuule mun toive, mä haluan mun luurankon takaisin. On sama fiilis kuin Skinnerillä kun sen selkäranka revittiin irti. Tällä koiralla on vielä veiä luuranko. Voisinkohan minä varastaa sen? Tee nyt. Voi ei. Karman kosto lankeaa päälleni ja minä uudelleen synnyin koirana. No ei tämä niin kauhea voi olla. Toivon että opin läksyni nyt.